minulla elämä on semmoista seikkailua päivästä toiseen. Ja se tulee eri ihmisten kautta lähinnä, että tykkään liikkua ihmisten kanssa ja tehdä töitä ihmisten kanssa ja erilaisten ihmisten kanssa. Ja joka päivä tulee joku uusi seikkailu niin sanotusti. Ja siihen kun sä saat semmoisen kaikki balanssi itselles kohille, että sulla on perhe on siinä mukana ja työt, ystävät, kaikki uudet, pitää aina uutta vähän ehtiä. Semmoista elämäseikkailua. Ootko sä utelias ihminen? Olen, erittäin. Elämä on jatkuvaa löytöretkiä. Kyllä, juuri mitä tätä. Mitä itse sanoit, seikkailua? Kyllä, ja se on vähän semmoista, mä sen kiteyttäisin tuonne pyörähommissa, kun ollaan, niin itse mietin semmoista asiaa, että elämä on vähän niin kuin letkassa ajo, eli ajetaan isolla porukalla. Periaatteessa sä ajat koko ajan yksin, mutta sä et ikinä ole yksin. Sulla on aina siinä vieressä joku, joka auttaa sinua, ja sinä olet aina valmis auttamaan toista tällä linjalla.